päivää, hyvät Inders katsojat Meillä on täällä studiossa Antti Viljakainen sekä minä, Tommi Saarinen, ensimmäistä kertaa täällä meidän kotistudiossa. Ja tänään käsitellään elektroniikan sopimusvalmistajia. Ja meillä tosiaan seurannassa on niitä kaksi, Scanfil Incap. Ja Antti onkin Scanfilia seurannut vuodesta 2015. Mm. Eli hän on se kokenut kettu tässä ja Mä oon itse nyt kirjoitettiin Antin kanssa kaksi artikkelia viime viikolla. Käykä ihmeessä katsomassa ne indres.fistä. Päässyt vähän tutustumaan, niin koitan tässä nyt sitten vanhaa kettua vähän haastaa ja tuoda uusia näkökulmia. Ja sitten vielä niille, jotka näihin firmoihin sijoittamista harkitsee ja haluaa tutustua tarkemmin, niin vanha analyytikka me Jonas Korkeakoski Antti Villekaisen kanssa on näitä podissa käynyt läpi laajemmin, niin laitetaan siihen myös linkki tähän alle. Ö, mutta ihan palikoista, jos lähdetään liikkeelle, Antti, niin mitä sopimusvalmistajat tekee ja mitä niistä pitäisi tietää? No tosiaan siinä podissa on käyty toimialaa vähän tarkemmin läpi, mutta jos nyt ihan ylätasolla keskustellaan ly lyhyesti, niin No niin, niin äh, elektroniikan sopimusvalmistajathan valmistaa äh, oma valmistajien tuotteen tai sen osan. Eli tarjoaa valmistuspalvelun äh, käytännössä. Miten laaja se palvelu on sitten siis riippuu vähän asiakkaasta ja tapauksesta, mutta se äh, voi sisältää niin kun, äh, suunnittelua, äh, materiaalien hankintaa, sen varminaisen valmi äh, valmistamisen After Sales-palveluita. Äh, tai sitten tosiaan jonkun Palasen näistä äh, ensiksi äh, mainituista. Nämä omamerkkivalmistajat, eli vaikkapa niin kuin teollisuusyhtiöt, niin kuin kone tai Nokia tai äh, kuluttajatuoteyhtiöt, kuten nyt esimerkiksi Apple, toki nämä niin kuin meidän sovellusvalmistajat ei, ei tee Apple, <laughs> Applen tuotteita, vaan hoidetaan tietenkin tällä Aasian volyymitehtailla, mm. äh, niin eivät tietenkään halua äh, sitoa äh, pääomia äh, tehtaisiin määräänsä enempää äh, tai joissakin tapauksissa ei ollenkaan. Eli keskittyä ihan puhtaasti niin kuin ydintoimintoihin, ja voi olla tutkimus, myynti ja äh, markkinointi ja jättää se varsinaisen valmistajan sitten niin kuin, äh, valmistukseen keskittyneen ja äh, kumppanin äh, harteille. Ja kun äh, tämän valmistuksen ostaa, ostaa palveluna, niin silloin tosiaan pääomies vähemmän ja samalla saa sitten joustoja, Äh, myös sinne äh, kuluharakenteiden äh, puolelle. Äh, Pohjoismaista peusvalysteita, mitä tuossa niin katsauksessa sivuttiin, niin, äh, on, on keskittynyt eten, etenkin tämmöiseen äh, teollisuuselektroniikkaan ja muuhun mm. elektroniikkaan, jossa äh, tuotantosarjat on, on lyhyitä ja volyymit alhaisia. Äh, eli on niin pienille pohjoismaisille yhtiöille on täysin, Mahdotonta kilpailla sitten näiden niin kuin, a aasialaisten volymivalmistajien kanssa, jotka tosiaan a vääntää sitä iPhoneja kasaan erittäin matalalla kattella, mm -hmm. mutta val valtavia määriä ja vähän pääomaa sitoin. Eli, eli tota, voi tehdä hyvää hyvä pääoman a tuottoa. Tosiaan no, toimiala ei ole erityisen pääomaa intensiivinen marginaalit a tyypillisesti on. A kohtuullisen ohuita, mutta kun sitä pääomaa ei sitoudu varsinkaan kiinteäisen omaisuuteen, käyttöpää on jonkun verran, niin ää, pystytään tekemään kuitenkin ihan, ihan tota, tervettä pääoman ää, tuottoa. Liiketoiminta on myös kasvu, kasvubisnes, mikä sitä kasvua ajaa, niin ää, megatrendit kuten sähköistyminen, ää, vihreä ää, siirtymä, elintason ää, nousu ehkä tulevaisuudessa myös enenevissä määrin tuotantoketjujen siirtymien äh, tuolta, äh, Aasiasta äh, kohti äh, ja Kiinasta kohti äh, Eurooppaa, näin niin kuin meidän yhtiöiden perspektiivistä äh, tarkasteltuna. Ja, ja tietysti myös tuo ulkoistamisaste on, on teollisuuselektroniikan puolella myös äh, noussut äh, äh, asteittain tässä. Jo jonkun aikaa, että elektroniikassa tämä ulkoistamistrendi on edennyt huomattavan paljon ää, pidemmälle, eli kasvuliiketoiminnasta tosiaan äh, puhutaan. Niin kuin tuossa äh, Podissa käytiin läpi, niin toimialahan on, on tosiaan mainettaan parempi, että yleensä sopimusvalmistajat mielletään äh, mielletään tota, alihankkijoiksi, joita joita to, nämä äh, asiakkaat ja sitten äh, komponentitoimittajat niin kuin puristaa äh, molemmista äh, päistä, mutta ja varsinkin nämä niin kuin pohjoismaalaiset sopimusvalmistajat, niin kuin varmaan käydään tarkemmin läpi vielä, niin on pystynyt kasvamaan kannattavasti ja tekemään erittäin hyvää pääoman tuottoa ja tarjoaa myös hyviä tuottoja, tuottoja sijoittajille, niin tämä myyttikin on pikkuhiljaa murtumassa. No, no, siinä tulikin hyvin kattavasti noita. Ehkä mikä minulla tästä heräsi kysymys, että jos sopimusval osa sopimusvalmistajan arvolupaasta on se, että asiakas ei joudu sitomaan pääomiaan ää, siihen tuotantoon. Niin miten on mahdollista, että itse sopimusvalmistajankaan ää, tekeminen ei ole intensiivistä? No joo, tietysti miten niin mittakaava kaava että, asiakkaalle asiakkaalla sitoutuu vähemmän pääomia, se ei tarkoita, että mm -hmm. sitoutuu välttämättä ää, ää, niin kuin niin kuin, että se on absoluuttisesti vähän, vähän mikä, mm -hmm. tai merkittävä se pudotus, minkä pystyy, pystyy tekemään. Mutta, ja tietysti niin kuin oman tehtaan omistaminen, niin se ei ole, kyse ei ole pelkästään pääomaan sitoutumista, vaan myöskin niin kuin kiinteistä kulusta, että mm -hmm. tehdastoiminta aiheuttaa, aiheuttaa, kiinteitä kuluja. Kun sopimusvalmistaja myy sitä palvelua useampaan eri suuntaan, niin se saa mm -hmm. ehkä helpommin täytettyä sen tehtaan, tehtaan ja sitä kautta kiinteät kulut skaalautumaan ja pääomaa pääoman tuottamaan kuin, kuin sitten yksi yksittäinen yhtiö, joka joutuisi keskittymään niin kuin pelkästään uh, omiin tuotteisiinsa. Mm, joo, toi tekee järkeä. Ö, markkinaa sivusitkin on vähän ja kolme niin, isoa trendiä ö, me ollaan tunnistettu. Jos lähdetään sitten ensimmäistä, eli ulkoistusasteen noususta ö, firmat enemmän ja enemmän ulkoistaa näitä tuotantoketjujaan. Tämä on ilmeisesti ollut pitkän aikavälin ajuri, juuri, joka pik pikkuhiljaa no, siellä markkinoilla. Juurikin näin. Se vähän eri, sektoreilla edennyt eden eri taadissa. Kuluttajaelektroniikassahan se tie on aika pitkälti jo, jo läpi. En, en, ole varma, onko Apple vaan mm -hmm. yhtään, yhtään niin. omaa ei, ei, välttämättä. Että voi olla, että Foxkon melkein, melkein niin kuin jo, tai joku muu valmistuskumppani vääntää jokaisen iPhonein iPhonein kanssa, ja sama koskee tietysti niin tietokoneita, kuluttaja-elektroniikassa tuotteita, ehkä jonkun verran simppelimpiä, elinkaarat lyhyempiä, niin Eli se ulkoistaminen on ollut helpompaa. Teollisuuselektroniikassa taas sitten niin kuin, äh, puhutaan, äh, puhutaan ehkä niin kuin haastavammista tuotekokonaisuuksista, pienemmistä eristä, äh, pidemmistä el elinkaarista, niin se trendi ei, ei ole eden, eden ihan niin, niin pitkälle mm. teollisuuspuolella. Missä siis ne niin pohjoismaiset äh, sopimusvalmistajat merkittävästi operaani niin edelleen on, on sitä tietä äh, juostamana? No. Eli sieltä tulee markkinakasvu edelleen. Sitten tässä äh, mainitsit tämän niin sähköistymisen, vihreän siirtymän sekä nyt ehkä viimeisimpänä äh, toimitusketjujen ehkä pikkuhiljaa siirtymisen Aasiasta kohti länsimaita tai ehkä ennen kaikkea pois Kiinasta. Niin mun korvaan vihreä siirtymä ja toimitusketjujen ö, siirtäminen pois Kiinasta on aika uusia trendejä, ja että täältäkin voisi olla vielä tulevaisuudessa ö, lisää kasvua luvassa markkinalle, niin Onko tässä hirveä rakettikasvu lähdössä, lähdössä kohta liikkeelle? No, jos näitä ennusteita katsoo, niin ei nyt ehkä rakettikasvusta voi puhua, että puhutaan karkeasti, niin kuin globaalisti 5 prosentin tuota. A markkina, mm. uh, markkinakasvusta saattaa olla vähän, vähän yli riippuen ehkä pikkusen siitä, että minkä verran inflaatiota laskee, laskee siihen mukaan. Mutta selkeästi niin kuin BKT plus uh, mm. kasvava toimiala, uh, toimiala, on näiden trendien ansiosta kyseessä ja tosiaan vihreä siirtymä ja tämä niin toimitusketjujen uh, tuominen lähemmäs loppukäyttöön niin on, on tuota, uh, ehkä, ehkä, uudempia trendiä, että niistä välttämättä sitä boostia ei vielä kokonaan, Uh, kokonaan ole, ole tota, uh, uh, täysin nähty, Ja, ja tietysti mm. sitten jos koko toimialaa katsotaan, niin toimitusketjujen siirtäminen paikasta toiseenhan on peli, mm. mm. <laughs> Mutta, mutta tota, se tietysti voi hyödyttää uh, pohjoismaisia sopimusvalmistajia. Joskin on, on sanottava myös, myös se, että et, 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 pidän todennäköisenä, että Itä-Eurooppa se aika merkittävän mm. siivun siitä, siitä siirtymästä, mikä sieltä Kiin, Kiinasta mahdollisesti on on tulossa, ja toki näilläkin yhtiöillä jonkun verran on, on Itä-Euroopan uh, operaatioita. Joo. No jos tota, sit käydään meidän katsauksessa, olisi Scanfilin ja INCAPin lisäksi neljä ö, pohjoismaalaista sopimusvalmistajaa, niin käydään, näistä ihan mielenkiintoisia pieniä vivahde löytyy, vaikka ne melko samankaltaisia onkin. Niin jos sä aloitat näistä suomalaisista Scanfilista ja INCAPista, että Ihan lyhyesti, mikä nämä erottaa muista sopimusvalmistajista ja miten, miten heillä tällä hetkellä menee? No tosiaan, lähinnä niin kuin toimiala ja asiakas, asiakasrakenteethan han, tota, näitä yhtiöitä, yhtiöitä tota, ää, erottaa. Ehkä jos muutaman pointin nostaa näistä kahdesta, niin ää, Scanfililla on useampi ää, toimialatuotanto. Ää, kolmella, kolmella mantereella, toki niin kuin jossain määrin Euroopan firma, niin kuin, niin kuin nämä, nämä, nämä tota kaikki taitaa olla liikevaihdolla mitattuna joukon suurinta ainakin yksi, yksi suurimpia. Eli jossain määrin niin kuin hajautuneempi portfolio kuin, kun, kun, kun muutamalla pienemmällä yhtiöllä Inkäpillä sitten, niin va, Kasvu on ollut niin kuin, ja kannattavuus on ollut toimiala selvästi parasta, parasta tasoa jo, jonkun verran keskittyneemmällä rakenteella, rakenteella. niin on yksi, yksi tosi iso, iso asiakas ja, ja ää, erittäin tehokas tuotantokone tuolla Intiassa, niin, mm -hmm. mikä yhdessä matalien yleis, yleiskulujen ää, ja organisaation kanssa on ollut, ollut sitä niin toimialaa suhteutettuna erittäin hyvää kannattavuutta siellä, siellä sitten ää, ää, ajamassa mutta tosiaan sekä Scanfil että Incap, Incap on tuota, viime vuosina pystyneet kasvattaa aika selkeästikin liikevaihtoa. Incap jopa mm. niin kuin raketti, rakettimaisesti ja Scanfilkin mm, asteittain parantanut, parantanut marssi, marssivauhtiaan tuota, kasvun osalta. ja molempien kasvu on ollut myöskin, myöskin hyvin, kannattavaa. Eli, eli tuota, marginaalit on, on pysyneet on vakaina tai, tai nousussa. Mm. Scanfilillä oli tuossa vuosina 2020. 1,22 jonkun verran äh, noista, noista tota, äh, toimitusketjuhaasteista ja etenkin tuon puolijohdesektorin äh, komponenttien heiko heikosta saatavuudesta, mutta tänä vuonna kannattavuus on, on, sitten jo parantunut sille, sanotaanko, että yhtiön perustasolle mm -hmm. no. tasolle tosiaan, ja inkä on, on komponenttihaasteista ilman, ilman, suurempia vaikeuksia, on kasvanut niin to tosi hyvällä hyvällä kannattavuudella, mutta nyt tietysti tässä tämän vuoden alkupuolella se isoin, isoin riski, eli, eli tota, keskittynyt asiakasrakenne niin kuin realisoituu ainakin, ainakin, osin, eli tuosta H2 on, on, tulossa yhtiölle selvästi vaikeampi sitten kuin kun, kun tota, sen isoimman asiakkaan liikevaihto nyt oletettavasti kääntyy, kääntyy laskuun. Mutta tosiaan muut yhtiöt meillä oli äh, Kitron, Note, äh, Hansa ja on Kyllä olet unohtanut ketään, ketään niin miten niillä on mennyt? Mm, no toi, miten alustit Scanfilia, niin kuvastaa aika hyvin mun mielestä, miten näillä muilla, muilla yhtiöillä on myös mennyt. Eli marginaalit vähän pidemmällä aikavälillä parantuneet, ja organinen kasvu ö, on ollut vahvaa, ö, jos käydään firma firmalta, vaikka Hansasta, Hansasta lähtien. Hansa on Ehkä kehnoiten näistä firmoista suoriutunut ö, matalimpia marginaaleja, matalimpia pääomantuottoja. Ö, heillä on selvästi tämmöinen klusteri, heillä on Keski-Euroopassa tehdas ja ö, heillä on, niin kuin näillä muillakin firmoilla, ö, tehtaita, mutta jostain syystä pääomaa sitoutuu taseeseen vähän enemmän kuin muilla ja sitä kautta se pääoman tuotto on ollut vähän vaatimattomampaa kuin muilla. Ehkä mielenkiintoinen yksityiskohta, heidän, heidän ää, nykyinen toimitusjohtajansa Erik Stenfors, ää, jotenkin mieleenpainuva nimi, niin muistan sen, ää, niin on perustanut tämän, eli suurella osuudella edelleen mukana, ja on itse asiassa erittäin, tämä kilpailija noten ää, perustanut myös aiemmin 99. Elikkä... Tuotahan minä en tiedä, että jotain onnistui opettamaan. <laughs> Kyllä, <laughs> eli täällä on... Myös. Nämä on jollain tavalla sukua toisilleen, myös muutenkin, että samalla toimialalla. Jos siitä meillä on Aasinsillalla noteen, se on mun mielestä varsinkin kuin Koon puolesta para, parhaita verrokkoja Inkäpille. Heillä on toki paremmalla mallilla, tai sanotaan edistyksellisempää automaatiota, mikä ei toisaalta itsessään ole etu, koska Inkäpillä on taas niin halpaa tuottaa halvalla työvoimalla Intiassa. Eli tässä on selkeästi vähän kaksi, eri lähestymistapaa, mutta äh, suht samankaltaisia, no, no Incap on tehnyt parempia marginaaleja, mutta liikevaihtotasot on samanlaisia. No, on oleellisestikin äh, vähemmän keskittynyt asiakasrakenne. Mm, se myös totta. Äh, on sitten taas, he, heillä on ollut äh, tämmöinen keskittyminen, äh, niin kuin turnaround turn äh, yritysostoihin. Ja äh, varmaan enemmän seuranneet ovat huomanneet, että tällä alalla niin kuin yritysostot ovat myös erittäin hyvä tapa kasvaa, koska niitä ostettavia kohteita on niin paljon. Uh, niin heillä on ollut vahvaa tekemistä siinä, että esimerkiksi InCappia he ovat joskus omistaneet, kääntäneet sen ympäri ja myyneet ja heidän nykyiset omistajat itse asiassa on nyt julkisesti monesti sanonut, että InCappin in enemmistöosuuden ostamatta jättäminen on heidän bisnesuransa suurimpia virheitä, Mikä näin toki jälkiviisoiden suomalla oikeudella on helppo allekirjoittaa. Ja sitten täällä on myös 35 vuotta vanha firma, niin on edelleen perustajat mukana. Ja myös pari vuotta takaperin meidän seurannassa olevan Enedon tuntuu, että he ovat onnistuneet kääntämään pikkuhiljaa voitolliseksi. Elikkä siitä hienot, hienot tota, track recordit heillä. Ja viimeisen vielä Kitron, on norjalainen, muut on siis ruotsalaisia. Scanfilin kanssa samaa kokoluokkaa, suuri firma. Ehkä enemmän te tekee vielä muihin nähden suuremman volyymin hommia. ja Sitä kautta marginaalit ovat vähän pienemmät, mutta pääoma kiertää vähän nopeammin kuin muilla, joten ne on myös siellä on ollut loistavia. Ja tämä alkaa olla sen kokoluokan firma, että myös se omistajan rakenne on enemmän hajautunut. Siellä on paljon instituutioita kun näissä monissa muissa pienemmissä on tämmöisiä äh, perustajia tai äh, muita kasvollisia omistajia. Äh, siinä lyhykäisyydessä näistä ruotsalaista ja norjalaisesta kilpailijasta. Äh, käydään lopuksi vielä lyhyesti arvostusta ja äh, sijoitustuottoja, mitkä ovat olleet aivan loistavia näiden sopimusvalmistajien keskuudessa. Ja se osaketuoton ajuri on ollut se meidän eniten arvostamamme tuloskasvu, sillä arvostuskertoimet on pysyneet jos, jos jokseenkin vakaina. Aika pitkän aika, okei okay, kävi siinä nollakorkoaikana varmasti korkeammalla, mutta nyt korkojen nousun takia ja taantuma pelkojen myötä on myös vähän laskeneet. Tätäkö olit sanomassa? No Joo, se lähinnä tietysti vaan siitä, että mihin se... Niin kuin tavallaan katko vedetään, että mistä aletaan, no, niin, aletaan, okay. aletaan laskemaan, laskemaan, mutta tosiaan tuossa, silloin kun aloittelin Scanfilin seurantaa 2015 ja vähän pohjatöitä aikaisemminkin, niin, niin äh, tämä toimialahan oli niin kuin, äh, huonon toimialan maineessa, osin niin kuin ansaitustikin, että monet näistäkin yhtiöistä, nyt on keskusteltu, niin teki aika, aika niin kuin heikkoa kannattavuutta kannattavuutta silloin, että osa, osa oli varmaan niin kuin siinä nollarajan tienoilla ja ää, arvostukset ää, siinä eurokriisin jäl jälkeisessä Euroopassa, vaikka korot, korot oli matalalla, niin ei kovin huimia olleet, olleet varsinkaan tämmöiselle toimialalle, että kyllä mm. se melkein semmoista niin kuin P 10 Mm -hmm. kymppi kamaa, kamaa, sitten koko, koko toimiala oli. Että ehkä niin kuin lievä tuki on mun mielestä tullut mm. -hmm. Niin kuin näin, näin niin mutuanalyysin perusteella. en tietysti, jos murskaan numerot, <laughs> niin, mm -hmm. tukisiko, tukisiko, tämä, nää, se sitten tätä, tätä niin kuin, uh, mutupohjaa. Mutta ei se ainakaan niin huonoa ole tullut, mm -hmm. niin kuin, tullut, tullut, sieltä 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 uh, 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 siihen, siihen kokonaisuutta. Mutta tosiaan merkittävinä juuri ihan selvästi on ollut se niin kuin, uh, tuloskasvu. kannattavuudet oli alhaisia mm. uh, silloin, on ollut merkittävä vara, uh, varaa parantaa. Uh, Liikevaihtotasotkin oli vähän niin ja näin, kun mm. taloudessa ei erityisen hyvin, uh, hyvin uh, ollut, ollut tosiaan mennyt ja tässä nyt viime, viimeisen vuosikymmenen aikana pari kertaa on päästy nauttimaan ihan hyvästä sudanteestakin mm. tässä niin 17-18 ennen kauppasta huolia ja kor koronan jälkeen sitten sen elvytyksen jälkimainingeissa niin liikevaihdot on kasvanut kanssa, kanssa niin kuin tosi, tosi kovaa, kovaa, että siellä on tavallaan tullut sitä tuloskasvua kahdesta komponentista. Ja. Osinkohan nämä firmat ei, ei juuri, juuri maksa, mm. äh, maksa, että se nyt on ollut aika vähän osa sitä niin kuin kokonais, kokonais, äh, tuottoa tosiaan, mikä on siis täysin loogista, kun se sijoitettu pääoma tuottaa kuitenkin pariakymmentä prosenttia ja uh, yritys uh, on, on niin, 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 mahdollisimman suuri osa tietysti kannattaa, kannattaa allokoida sinne, sinne sitten uh, investointeihin. Mm. Tosiaan vielä kun tuotosta puhuttiin, niin ehkä pitää sanoa, että paljon ne tuotot sitten oli, niitä mm. nyt ei ole laskettu tässä, tässä vielä uh, auki, mutta nyt Kanfilissa, kun toimitusjohtaja vaihtui, niin laski laskin sen, sen tota. Mä edellisen toimitusjohtajan tuoton tuossa. ei osunut ihan sille, sille, päivälle, kun, kun kapula vaihtui, mutta tuossa Q2-tuloksen yhteydessä, niin, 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 A30 prosentin Aa, vuosittainen tuotto, mikä on siis on, aivan järkyttävän hyvä, hyvä suoritus mieltä. teollisuusyhtiölle. Aa, ihan ihan kans, kansainvälisessäkin Aa, skaalassa ja Inkapon on varmasti yltänyt samanlaisiin tuottoihin. Kitronkin erittäin, ja kitronien ja niin myös, myös erittäin, erittäin hyvin, ehkä korkeampi korkein näistä, näistä kaikista. Eli, eli tämä on ollut hyvä juna, juna kyllä sijoittajille olla mukana viimeisen noin kymmenen noin niin vuoden aikana. Valitettavasti en usko, että se on yhtä, yhtä hyvä juna, koska meillä ei, ei sitä niin kuin samanlaista ää, kannattavuuden parantamisvaraa siellä mm. oikein enää, enää, ole, kun miettii tätä toimialan, toimialan alan dynamiikkaa. ehkä voisi vois, mm. vois jonkun verran sitten olla, mistä, mistä saa, saada sitä tukea, mutta, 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 liikevaihdon kasvu, kasvu varmasti se niin kuin seuraavan kymmenen vuoden mm. keskeisin osaketuoton ajuri on. Mutta tota, kun, kun tosiaan puhutaan, puhutaan kasvupiseksi ja pääomain on, on, on tuolla tasolla, niin, mm. niin, niin on tässä niin kuin, ainekset hyville sijoitustuotoille myöskin, mm. myöskin jatkossa tällä sektorilla. Joo, kun puhuit tuosta, että Eurokriisin mainingeissa se oli se noin PE10, niin mä katsoin suuntaantavasti, että nyt se olisi noin PE12. Mm. Että napsun pari mm -hmm. se on tullut ylös, mutta mm. ei se... 30 prosenttia vuodessa se on ei ole ei, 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 missä, missään, missä tapauksessa, mutta tietty, tietty, tietty on niin pari, parikymmentä pinnaa koti, no, koti, kotiin niin. päin kuiten, kuitenkin. Ja, ja tosiaan toi, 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 toi niinku kasvu ja pääoman tuottoprofiiliin P12 ei ole paha, seuraavalle vuosikymmenelle jää vielä tilaa ottaa pikkusen, pikkusen niin. ylöspäin mun, mun, mielestä ainakin. Juuri näin. Tämä on mun äh, viimeisimpiä kysymyksiä, että kun se arvostustaso ei ole juurikaan noussut, niin markkina sanoo implisiittisesti, että nyt juna on ainakin hidastamassa tahtia, niin, että et, niin äh, niin, näetkö sille perusteita? Tai sitten toinen mahdollisuus on se, että liittyykö sun mielestä näihin sopimusvalmistajien, ja sopimusvalmistajien jotain riskiä, mitä, mitkä painaa niitä kertoimia kroonisesti alaspäin? Vai kolmas vaihtoehto, ovatko ne vaan aivan väärin hinnoiteltua kroonisesti? No ei, ei, ei nyt on niin kovaa st st statementtiä. Tää hetkinen markkina kuitenkin niin tuommoisessa isossa yhtiöjoukossa niin on enemmän tai vähemmän oikeassa, että kun kunnioitetaan markkina, äh, ma markkinaa tosiaan, tosiaan sen, äh, sen, osalta, mutta, mutta jos niin kuin, tuoda, miettii tota dynamiikkaa, niin, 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 ehkä, ehkä niin korkeampaakin arvostusta voisi, voisi, jos tätä niin kuin, äh, nousujohteista kehitystä pystytään tuolla niin kuin operatiivisella puolella jatkamaan, niin jossain vaiheessa sitten, sitten perustella tällä hetkellä varmasti tuo korkotaso on yksi merkittävä tekijä, mikä, mikä sitä ää, rokottaa, että et, et kun, kun riskitön, riskitön korko on, on, missä on, niin, niin, P15 niin on aika kova, kova valuaatio. Mm -hmm. Mut pitkässä juoksussa niin, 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 en niin, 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 niin mitenkään perusteettomana näkisi, näkisi että ää, kun, kun, alkaa toimialayhtiöllä olla niin kuin reilua, uh, reilua, reilua niin 15-20 vuotta näyttää, näyttää track recordia parhaimmilla siitä, että liiketoiminta kasvaa kannattavasti ja pää, pääomaa tuottaa, niin tämä voitaisiin hinnoitella jossain vaiheessa esimerkiksi uh, sektorina niin noin, noin pörssin tasolle sinne P14-15 tasolle pidemmässä juoksussa, niin, niin, kuin, niin kuin täysin täysin niin kuin mahdollisena, että että tällä, tällainen tilanne tultaisiin saavuttamaan tuossa uh, uh, keskivitkällä ja pitkällä tähtäimellä lyhyttä päätä, en lähde veikkaamaan. Selvä homma. Mä että me saatiin tällä pakettiin. niin Tässä kohtaa kuuluu kai toivottaa, että ää, tehkää hyviä osakepoimintoja ja niitä saattaa löytää sopiusvalmisteen joukosta.